Hyvää torstai-päivää, tai aamua, tai milloin katsottekaan. Tervetuloa teknisen torstain pariin, eli jatkamme siis edelleenkin sitä kodin etsintää, mitä viimeksikin jatkoimme, tai teimme. Onko minulla muuten ruokatilanne, mikä? Aivan kiva. Päivitin juuri Direwolf-päkin. Katsomme, asetukset menivät ihan sekaisin. Okei. Okay. Oh. Noi. Todi. Mä ajattelin, että etitään... Kyllä, mutta en halua tuolta Snowpiamalta sitä uskokatta, älkää. Ja minimappi on. No menee aina päivityksissä väärin. Me lähdetään... Eastinpäin me oltiin menossa. Jatkamme sinne Eastiin. Oho, sulla on tulivuori. Wow. Mikäs tässä on? Video settings. Smoothie. No niin. Wow, tällas tulivuori. Mikähän biomella me olemmekaan? Olemme. Rainforestissa. Tää ihan pitää paikkansa, koska tää ei musta näytä yhtään sademetsältä. Siinä olisi Snowbeetä. Meillä ei ole vielä välineitä sen ottamiseen. Kuolit me otetaan tältä nyt matkaan kummiski. Ainakin osaan. Ne ovat niin hidasta hakata. Katsotaanpas kivipikki saamme vähän nopeammin ne ja... Tää on, kuten sanoin, tässä sarjassa näytetään kaikkia. Vähän jutellaan asiasta. Nyt on moni pelaaja tuolta Namelesscraftista lähtenyt tauolle. Pelicraftin pojat pitävät vähän taukoa, heillä oli koulukiireitä ja... Sitten meillä oli ne omat ongelmansa siinä, niin vähän poilla meni peliinnot ja... Swaimi nyt ruinasi aika pahasti muidenkin elämän siinä, että... Piti vikistä niinkö pikku vauva, kun potkittiin se pois ja... No, nyt mä oon kyllä perumaan sen. Swaimi ei kyllä todellakaan ota takas, teki 3 vikinä videoita. Mutta hei, Swaimi tekee PvP-videoita. Käykähän subaa hänet kumminkin vielä ja sitten voisitte käydä subailemassa näitä muitakin Namelesscraftilaisia, myös nämä eronneetkin. Tai tauolla olevat, hehän ovat tulossa takaisin, kun he Tatsify jäi tauolle ainakin, Blocksteri on tauolla ja en tiedä, he pysyvät poistamaan whitelistolta, niin poistimme heidät ja hehän pääsevät takaisin, kun he vain laittavat minulle viestiä. Mehän ollaan vielä Skypeissä kaikkien kanssa on kaveria, niin mitä hätää ja muuta voi syyä. Niin. Ei sille mitään vakavaa ja... Tälleen ja... Ollaan uusimmassa Direwolf-pack-versiossa ja... Jatkamme tuonne Eastia kohti, East Endia. Katsotaan mitä meille tulee vastaan. Siellä on valasupuki ja... Tavasin löytämään jonkun Blaine's Biomessas kylää ja... Siellä on sienipuuoksella, kattokaa, sienipuuoksella. Hihi, hassu. Ja siis... Tällaista. Emme muuten oltu menossakaan isti vaan... Ja lähdetään tänne päin. Lähdetään showttiin. Lähdetään showttia kohti ja... Katsotaan mitä tulee ja... Vähän tämmönen hitaasti puhutaan ja... Tää sarja on hyvä tämmönen samalla tiedottaa ja siis... Namelesscraftillehän voi suoraan gruppeille maksaa, te voitte... Pistänä menee suoraan palvelun tarjolle. Tuolla mun kanavan kuvauksessa esimerkiksi on linkki ja taas tuli videota häiritsemään. Taas tekstiviestit häiritsee aina videoita, pitää aina lukasta, kun no, naiset tahtoo olla äkäsiä, jos niitä viestejä vastaile. No, hyvä minä. No, kiva. Joka tapauksessa minä tekemään pieni nukkumakolo tehdään tähän ja nukutanpas päivä, niin minä ei tarvitse... odotella sitä. Näin, tässä nukultaan ja jutellaan tällainen, että voitte siis tukea Namelesscraftin toimintaa ihan vapaaehtoisesti. Sehän tulee Namelesscraftille tai Nameless FTPlle ne kaikki. Että ihan mielelläänkin, jos tuette sitä, niin pystytään tarjoilemaan kaikki Namelesscraftilaisille hyvää videoa ja tällaista. Pystytään ottaa lisää pelaajia ja tälleen. Pystyttäis vielä ehkä muutama pelaaja ottaa, mutta ei oikein tullut sellaisia vastaan, ketä mä haluun tonne, että...
Muutamille on lähetellyt tuossa viestiä ja katsotaan mitä ne vastailee. Aina voitte ehdottaa niitä näihinkin Tekniikka Torstain videoihin, eli tämähän on siis sarja, jossa me pelaamme Minecraft ihan teknisellä pohjalla modien kanssa, eli teemme kaikenlaisia Minecraftin mekaniikkaan perustuvia järjestelmiä. Mitäköhän modeja muuten tässä onkaan? Rektekki ei ole, ellei se Direwolf lisännyt tähän sitä tähän päkkiin. Mutta ei taida olla. Minä olisin niin halunnut toteuttaa Heliumi Vectorin sun muut. Mutta joo, olikohan meillä helium? Kokeilla. Heli. Ei oo. Ei oo heliumia. Eikä metaania. Sniff. Että voidaan se Rektekki lisäillä ja pitää ihan normaali asetuksella se ja tälle. Jipii, lisää lunta. Mitäs tuolla on? Takaa. Tuolla on ihan selvästi jotakin. Mitä tältä löytyy? Mitäs tältä löytyy? Ravine. Miten tää on tän näköinen? Oho. Ei huonompi paikka. Kyllä merkattiin se spawn, mutta ikävä nää Reminimapin päivitykset peivät meiltä ne merkit pois, niin nyt pitää pärjätä ilman meille mitä haju, missä spawn on. Ja katsotaanpas, onko meillä teed pointit täällä enaploituna. No. Auto update checki. Noin päälle. Tässä pari biggie No, mulla ei ole miekka. No, crafting table on tossa tehdä miekkaa ja tapataan vähän bigejä. Saan safkaa. Tehän kun koble miekka noin tosta ja no! Jatketaan matkaa. Tuolla näyttäis olevan glacier biomeja. Miten täällä on näin rauhallista? Difficulty normal. Näin. Ihan tällä siis nää Tekniikka Torstai on tällä, että otetaan kaikki hitaasti ja rauhallisesti. Että tää on ihan rauhassa semmonen paikka, missä miellyttävä rakentaja, mistä mäkin saan semmosia ideoita, mitä mä haluan tehdä siihen. Enkä vaan, että no, mä rakennan tähän. Vaan siis, että tämmönen paikka, mikä on teknisestikin vähän haastavammaton, eli he kohtuu helposti pystyy toteuttamaan asioita. Snow biome esimerkiksi olisi yksi hyvä siihen periaatteessa, mutta minä en tykkää rakentaa lumeille. Minä en oikein osaa vaaleita ja tumman kontrasteja laittaa, niin niistä tulee aina kirjavan värisiä. Ja mennään tästä pomps pomps alaspäin ja tätä miten shoutista. Mä kuulen zombeleita. Näin ja se rävinä olisi tietenkin voitu vähän luuttia ja tutkia, mutta nooo. Oho, kattokaa. Lentäväkö? Onko toi lentävä? Oh, se on täysin irti maasta. Siis, mä en oikein tiedä, että mitä tässä oikein tässäkin sarjassa niin tarkoituksena olisi. Että tietenkin häntä kävisi Creative Modessa sen paikan etsiminen helposti. Ah, siellä olisi yksi biome, mitä voitaisiin kokeilla. Se on hieman haastavampi. Mutta kun mä en tykkää tosta yhtendystä snow. Wow. Mä oon niin tottunut Weatherfallin kengillä vetämään. Että onko meillä yhten tortsia? On meillä vähän tortsia, niin vilkastapas mitä täällä on tarjolla. Okei. Ihan ok vaikuttaa. Hei, valaisuutta. Nostetaanpas se 70. Onko siltä taas tulossa yö? Nielu. Tämähän biomeltan tähän Wastelandiin. Tässä menisi River biome värissä ja hei, onko siellä Wastelandin kylä? Okei, käviks meillä hyvä tuuri ja levittin tässä jaksossa kotiin? Erinomaista, siinä on Wastelandin kylä.
Tonne kylään me varmaan asetutaan ja kahan meidän pitää tehdä suojat tänne, jonkun lajiset kehittää. Tietenkin. Lähden mainailen. Cracker Chantihan on vähän korjannut. Oo, mä olen maagi. Katsokaa. Craftin table ei ollut mun mieleinen kämppä siinä ja täällä ei ole ikävä kyllä Towncraft Villageria ollenkaan, mutta Kisnon Plainsi vieressä. Okei. Vähän vaikuttaa hyvältä paikalta sinällänsä. Okei. Musko kattaa jälkkää. Sillä on isoja puita, sillä on lumibiome. Tulivuori löytyy vierestä. Puita. Mikäs tämä on? Plains. Vähän tänne vielä sisemmässä. Tuossa on tuo kylä. Pitää muistaa, että se on Northissa. Se on kylä ja... Tuossa on näyttää vähän tämmönen... Olisiko tuolla ravine, mihin voitaisiin asettua vähäksi aikaa ja... Onhan täällä... Täällä on tämmönen... Oikein kiva näköinen monttu. Tännehän me asetutaan. Manalle. Okei, tähän me asetutaan. Nyt löytyy koti. Erinomaista ja... Musta otanpa vähän pihviä ja... Okei, mitäs täällä päin on? Lykästäänpäs. Se on iso puu. Näin. Asetutaanpas tähän näin väliaikaisesti asetutaan asumaan ja lähdetään varmaan vähän puun kaatoon. Meidän pitää eka suojautua mobeja vastaan, niin tehdään tämmönen peruseste ja... Sitten me otetaan tosta craftin table. Varmaan tonne toiseen päähän maan alle asetutaan tähän ovi. Ainakin me kuulemme vihut, jos ne tulevat ovelle koputtelee. Noin ja... Sitten me voitaisiin tehdä vaikka chesti tai parikin kappaletta. Oipan. Me sakkuin yhden. Saisimmeko näin? Voimmeko tehdä näin? Okei. Tuon mä olin unohtanut. Pistetään siihen chestiä. Pistetään tänne vähän kampetta näin ja... Sitten pistetään sut sinne. Sut. Otetaan sut ja... Kaivellaan vähän tätä isommaksi. Tai katsellaan, mitä meillä on tarjolla tässä lähistöllä. Pistetään tohon merkki. Onko se V-stä ne V-pointit? Ei kun... Okei. Okay. Jos toi oli? New pin keys. Drag drop on myös pin keys, drop keys. Okei. Okay. V-pointti. At koti. Näin. Sinähän meillä olisi taas kerran tarvilla kopperia. Mehän poimin ne talteen heti. Koska se on aika tärkeä resurssi. Sillä on amberi, sitä emme saa kuin rautapikin. Sillä on silverwood puu. Okei. Sillä on suo. Ooo. Lumibiome. Katsotaanpas vähän tästä ympärillä, että mitä tältä löytyy. Vettä. Meillä on kukkia. Meillä on se kylä tuolla. Katsotaanpas. Mikäs kirkas ihana biome tuolla? Mikäs ihanan kirkas paikka tuolla on? Niin mahkia värinä näkyy tuolla kartalla olevat. Pitääkö kahtu? Wow. Mikäs biome tämä on? Toivotaan teitä hieno biome. Maudons. Niin. Tuliko meillä yhtään muuta kuin Rupperwoodin matka? No hyvä minä. Joo, katsellaan vähän puita ja jutellaan niitä näitä ja... Hei, save. Mä ajattelin, että aloitetaan... Tässä jaksossa ei vähän perusmodeilla. Tälleen ja... No en tiedä, mitä me tehtäis oikein tässä jaksossa. Kun yö tulee, niin meillä käy ainakin pönkään villakerit taloihin ja...
Okei, täällä on lisääkin save, mutta tällä me pärjätään jo alakuun ja. Myös kohti kotia, eli... Mulla on blokkeja. Erinomaisesti me saamme penkeltyä villagereita taloihin. Olemme vähän tekemässä stikkejä. Mä asutamme ison puun juure. Asanörhän tämän craftin tekijä, jos oikein muistan. Asetumme ison puun juureen, tän puualle asumme ja... Annamme tekeläiset mukaan. Tekeläiset, mulle ei puuta millä tehdä tikkuja. Firsaplingi voitais kyllä käydä tonne maamerkiksi istuttaa. Mähän vaatii 2x2 puun. Kasvakseen ja... Meillä ei tietenkään pommiili, niin noin. Joo, jospa tällä yöllä ei lähetäkään sinne kylään, vaan ruvetaan tekemään mainia. Meillä on vielä yhteen pikkiin ja lapioon ja miekkavarat. Mutta me tarvitsemme... pikin. Ja aksen. Äksi kirveen ja... Otamme, anteeksi, pienet torkut ja... Lähdemme kaivas hommiin. Tai punkata hommiin enemminkin. Käymme kaatamassa jonkun verran puuta ja... Rektekki olisi mulle semmonen mieluinen modi lisätä. Tässä tos mulle vähän haastetta. Mä voisin vähän laajemmin suunnitella noita laitteita ja... Tällaista. Ei olisi niin yksinkertaista vedä sähkö pisteestä B pisteeseen C. Kaadetaan puita. Taas toi archimentti on. Tää on sitten mukava sarja, kun on tämmönen mullekin hidas temponen, niin tää on mukava sillä mun nauhoitella tätä ja... Eikö mun tarvi silleen pohtia teille? Saatte nähdä, anteeksi, nyt haukot, että oho. Saatte nähdä kaikki mun mokailut ja sähäläykset ja... Näin ja... Tällaista kivaa. Me noilla puilla jo pärjätään. Se on ihan tarpeeksi kuturtsi, että päästä maalle. Koti oli tuolla. Se on hieno, kun mulla on maamerkit ja mä en tahan löytää kotia. Mä ajattelin, että me lähdetään tuonne, mikä tuolla näkyy, tuo toinen päätöluolla. Me lähdetään sinne ja mä vähän haluan istuttaa myös tänne tällaisen puun. Ja koivukinhan mitä meidän suomalainen saa vastapuu siihen. Jos mulla oli kuolia, ton verran otetaan sitä 32 mukaan. Kastaan näistä kaikista stikkejä saamme 40. Okei, se on vähän liikaa, mutta me saamme sitten tehty vähän työkalujakin siellä. Me otetaan teistä 8 matkaa, niin meillä on puutakin ihan raaka puuna matkassa. Tortsit kaikki, miekka mulla on, lapio tehdään siellä maalla tarvittaessa ja nyt lähdetään seikkaille. Noin, otetaan tortsit tuohon ykköspaikalla ja... Suthan me nyt poimitaan ikävä kyllä. Kopperi tulee olemaan arvokasta ja... hyödyllistä kampettani. Mua vähän haukotuttaa sen verran väsynyt tässä olo, että... Olen pahoillani niistä, että kun illalla nauhoittelen, se yleensä on vähän väsähtänyt oloja. Täällä mä näin sen yhden luolon, mikä näytti niin mielenkiintoiselta. Tämä näin. Sillä on rauta, pitää ottaa mukaan. Tää on tätä Forsefeltistä tota ja... No, tää oli lyhyt luola. Se oli lyhyt luola. Laitetaan ihan rauhassa tässä ja... Varmaan ensi jaksossa paneudutaan enemmän tähän mainaamiseen. Silläkin on kopperia. Joo, katsotaan nyt suu pysyä hetki kiinnikin. Perskutaralla. Meinaan reuat levetä irti paikoltaan, kun haukotteltaa niin hirveästi.
Mutta joo, koitetaan mä pysyä pirteenä. Rautahan me tarvitaan näin ehdottomasti. Se on yksi tärkeimpiä resursseja. Ainakin alkupuolella. Sitten mä koitan jotenkin ympätä tuon vaniljapelaamisenkin tähän mukaan. Eli varmaan tehdään Iron Golem Farmia ja tällaista suunnitellaan. Ihan tätä on täällä ihan rauhassa ja... Täällä on niitä näitä ja noita näitä. Kyllä sitä armoria sitten tietenkin voinut tehdä tietenkin. Tästä ei seuraa hyvää, mutta mä myöskin meidän spawnia tonne spotattiin, niin meillä ei ole silleen niin hätää. Onko tää ihan mielenkiintoiselta luolastolta? No vaan hitaasti ja varovasti. Se on muuten jää siihen. Sitä kuuluu ikävää lepakon vikinä. Tsaikraftin oreoita emme vielä poimi. Mä näin kyllä sinne niitä oreja, mutta mä vähän valaasen tältä, niin on turvallisempi tutkia. Sieltä täällä pauksiittia. Kopperia löytyy lisää. Sieltä täällä tiniäkin tarjolla. Katsotaan, onko tiniä vai... Kyllä, tinore. Poimitaan nämäkin talteen tästä. Tinkin on yksi sellaisia aika basic virran tuoton kannalta hyviä kamppeita. Okei, erinomaisesti tuo vesi ottamme pois täältä. Mutta me jatkamme tätä mainaamista vähän isommassa määrin ensi jaksossa. Tehdään vähän työkaluja. Ja pelailla vaan eteenpäin tätä. Ei siinä muuta ihan pelailla tämä Minecraftin jutella niitä näitä. Että voitte antaa mulle jutuaiheitakin ihan, että haluatteko te jutellakin jostakin paavinkin erosta virastaan vai erosko se virasta vai mitä se onkaan, niin tyyliin näitä, että mitkä mun mielipideet on poliittinen kanta, niin on sitoutumaton, että siitä on turha kysyä, mutta kaikkia mielipiteitä voi ottaa mielipidekeskustelua ja katsoa, jos otetaan tästä tulevaisuudessa haastattelunkin tähän porukkaan, vaikka noita muita nameless-craftiläisiä jututtais tässä samalla ja ties, saiskohan tuo noita eronneita poikia jututtavaksi. Ja sitten mä voisin ruveta tässä myös ottaa jutotettavaksi sillä myös samalla. Wow. Siinä nyt. Mä en antanut sulle lupaa laueta. Noniin. Tietenkin se otti ja poksahti. Tietenkin. Mun tuuria. Saatiin vähän toimintaa tähänkin jaksoon. Katsotaan mitä tää tarjolla, että luolla. Tää on ihan hyvän näköinen. Hetkinen, onko siinä... siinä on täällä Tsaikraftin alumiini. Katsotaan, tunnistinko oikein? Kyllä alumiumi, eli alumiiniore. En ole sitä kyllä tietääkseni, sitä ei tietääkseni. Siinä taitaa olla taas tini. Wow, nythän rytisee. Ruoka jätetty liikoja mukaan, niin pitää palata vielä maanpinnalle kertaalle ja... Siellä on zombuli. Palaillaan sinne kotia ja lähdetään ensi kerralla sitten oikein urakoimaan maan alle ja... Katsotaan, kun mulla on rautaakin. Rautaakin on tullut sen verran. Otetaan nuo mukaan ja palaillaan sitten kotiin tästä, niin... Voimme... Ensi kerralla sitten... Keskittyä ihan mainaamiseen ja maan alla matelemiseen. Onko se tämä suihku lähellä? Oli. Tai tämä virta tästä päästän tästä alas. Ja... Pumpsi. Ja... Pumpsi. Sinähän marbelee tosta Red Powerista. Sitä voitais kyllä käyttää rakentamiseen. Erinomainen idea vai mitä? Me myös pyritään kaikki tekemään hyvän näköistä ja... toimivaa. Mutta Neli toivottaa nytten kaikille moikka moi. Me jatkamme tästä ensi kerralla ja bye bye!